Kiitoksia myös minun puolesta. Minä olen saanut ruhtinaalliset 10 minuuttia aikaa ja sen takia olen ottanut 2 kohtaa, että pysyn suurin piirtein aikataulussa. Aiheena on siis palvelukäyttäjän vastuullisuus. Ja tuossa Tapio Rannin viimeisissä vastauksissa tuli jo vähän sitä, mikä näin ensimmäisenä vastuuna on se, että haetaan niitä palveluja, mitä tarvitaan. Että annetaan viranomaiselle se tieto, että minulla on tällainen tilanne, ja niin kuin tuossa Tapio Räty hyvin ilmaisi sen, niin viranomaisella on myös aika laaja selvitysvelvollisuus ja neuvontavelvollisuus, mitä palveluja pitäisi sitten, mitä palveluja kyseisessä tilanteessa on mahdollisuus saada. Sitten kun se päätös siitä palvelusta on saatu, niin näkisin, että suurin velvollisuus on käyttää sitä palvelua sen mukaisesti, mihin se päätös on saatu. Varsinkin silloin, jos se päätös on sen mukainen, mitä on haettu. Eli siis ei käytetä sitä palvelua johonkin muuhun tarpeeseen tai johonkin muuhun asiaan, mihin sitä ei ole tarkoitettu. Mielessä on se, että mennään vähän harmalla alueella, jos saa kuljetuspalvelua esimerkiksi vapaa-ajan matkoihin tai työmatkoihin, ja sitten yhtäkkiä se onkin se vapaa-ajan sitä, että kuskataan kaveria kotoa töihin. Siinä ollaan jo vähän harmalla alueella, että onko se sen palvelun käyttöä, mihin se on myönnetty, se palvelu. Ja yleensäkin, kun ajatellaan tätä palvelun käyttäjää suhteessa kuntaan ja myös suhteessa siihen palvelun tuottajiin, niin tällainen ihan perusjuttu on, kannattaa olla ja on syytä olla rehellinen. Eli siis puhuu totta siitä, mikä on tilanne ja mihin sitä tarvitsee. Tiedän myös sitä puolta, että joskus on myös vähän vaikea myöntää sitä oman vammaisuuden astetta. Että joskus se on vaikea myöntää, että tarvitsee niin paljon apua. Mutta siinäkin kohtaa pitäisi olla rehellinen, niin minä en sinne vessaan pääse. Minä en saa sitä takavuota yhittyä. Vaikka se tuntuu niin kuin joskus tällaiselta nololta sanoa näitä asioita ääneen, mutta ikävä kyllä tällaiset asiat niin on joskus niitä avaa viranomaisten niin tajua siitä, että mikä se avun tarve ja palvelun tarve kyseisellä elämäntilanteessa on. Siinä haluan vain toivottaa voimia meille kaikille, jotta näitä hakemuksia ja kontakteja pitää, että jaksamme olla rehellisiä. Se on niin kuin tosiasia, että
meidän vielä tällä hetkellä se päätöksentekokulttuuri perustuu sille, että meidän pitää yhtyä niitä meidän puutteita esittämään. Eikä niin, että me voisimme esittää niitä vahvuuksia, mitä meillä on, jota tuettaisiin. Se on kyllä, se on sellainen ideologinen iso asia, mihin pitäisi ehkä myös lainsäädännössä enemmän ottaa huomioon, että yhdyttäisiin tukemaan niitä asioita, mitä henkilö yhtyy tekemään. Eikä aina tarvitsisi olla sanomassa, että niin kuin minä en yhty tätä ja tätä ja tätä ja tätä. Sitten toinen huoli on se, että mikä on vastuu. Isoimpana asiana näen, että vastuu on toimia säädösten mukaisesti, toimia lain mukaisesti. Ja Hetaliiton puheenjohtajan roolissa tämä vastuukysymys tulee aika isona, kun puhutaan henkilökohtaisen avun toteuttamisesta työnantajamallin kautta. Työnantajalla on työntekijää kohden hyvin monia vastuuasioita, muun muassa vastuu työturvallisuuden hoitamisesta, työterveyden hoitamisesta, työaikojen ilmoittamisesta ja kaikkea muuta vastuita on tässä työnantajalla. Mutta tässä kohtaa pitää muistaa se, että kunnalla on myös tässä, ennen kaikkea tässä työnantajamallissa, on ohjaus- ja neuvontavastuu ja jollain tasolla myös auttamisvastuu sen työnantajuuden toteuttamiseen. Eli kun valitaan henkilökohtaisen avun toteuttamismalliksi työnantajamalli, niin silloin kun kunta tekee tämän ratkaisun, niin kunnalle tulee velvollisuus kertoa se, mitä asioita tämän sosiaalipalvelun asiakkaan pitää tehdä, jotta hän toimii säädösten mukaisesti. Ja tässähän on vielä, kun ajatellaan valtakunnallisesti, niin tämän neuvontapalvelun toteuttamisen suhteen on, se on hyvin kirjavaa ja olisi erittäin tärkeää, että tämä neuvonta ja ohjaus ja auttamisen palvelu saataisiin enemmän keskitetysti niin, että sitä pystyisi antamaan sellaiset henkilöt, jotka tekevät sitä koko ajan työssä, että yksittäinen sosiaalityöntekijä kunnassa ei joutuisi siihen asemaan, että hänen pitäisi osata työlainsäädännön tehtäviä opastaa, vaan se olisi ulkoistettu johonkin muualle, mutta niin, että se olisi viranomaisen vastuulla. Tällaisia ajatuksia tältä velvollisuuksien ja vastuuden taholta palvelujen käyttäjän osalta. Kiitoksia.